Miltä kuulostaisi peppuseksi ja tilataan maksullinen huomiseksi. On ilta ja pillua pitäisi jälleen saada. Jumalauta kun panettaa. Vedin juuri käteen, mutten unta saa, kun haluttaa. Ovikello soi, sieltä tulee nainen, sillä on satiainen. Hänet raahaan makkariin, sitten riisun rintsikat. Pois päältä huudan, hei baby, täältä saat munaa. Vittujen kevät. Imen nännin päitä ja vietetään viikon päästä hienoja häitä. Munan karvoista noukitaan täitä. Akka ottaa lersin suuhun ja minä laukeaan kuin vesipyssy. Illalla otetaan iltamyssyt, kikkeli kovana uudestaan. Sen työnnän Nanna reikää, mällit lentää suoraan seinään. Ai, että on mukavaa, kiimassa nainen. Allani makaa ja saan myös takaa. Kumit unohtuu laittaa, seksi silti todella hyvin maittaa. Eikä sukupuolitaudit menoa haittaa. Perkele ottaa ämmäpamppu pylly ja ääntele kunnolla. En kuitenkaan kadu mitään. Muija saa luvan kyrvästä kiinni pitää. Heilutan piiskaa sekä ruoskaa. Nyt nartut hässikää, olette mulle silmän ruokaa.